näin sitä pelikonetta pelataan. Ootteko pelannut samanlailla? Nyt ei mennyt rahat pois. Vielä tuli massi aika mahtavasti. Huhhuh. Nyt voin sanoa, että kyllä voi hymyillä. Nyt on voittaja helppo hymyillä ja vetää tällaisia ilmaisia. Kun pelikone ry veikkaukset tienasin sillä nyt, että sain sitten voitot kotioon. Ja näin ne vaan voitot otetaan himaan ja juodaan ilmasta tämmöistä energiajuomaa.